No niin, nyt lähtee. Aloitetaan lähtölaskenta kohta. Mä on lähtölaskentakin tänne radiokastineen. Selvä. Ootas hetki, tässä on pientä säätöä. Sanokaa sitten, kun on valmista. Haluanko väki kiikareita? Mulla on ainakin kaksi paria kiikareita tarkkailijoille, enkä ole käyttämässä yksiäkään. Okei, yksi pari just iso meni. Okei, mun puolesta saa laukata. No tässä vielä haetaan niitä kiikareita. Täältäkin löytyy yhdet kiikarit, jos joku on vapaalla. Ja mitä että? Onko tuossa laskuvarjo vai screameri? Keltainen laskuvarjo. Toivottavasti hyvin iso. Aloitetaan lähtölaskenta. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Se taisi lähteä. Vähän kuulosti. Minne se jäi? Kauheet savut. Ei näy mitään. Kohta kuuluu tsok jostain varmaan. Nyt näkyy jotain, hetkinen. Ei. Käy se pitkään viihtyy siellä pilvessä. Tuolla. Tuolla, joo, nyt mäkin. Itäreissä. Kalhalla. Metsäreunan yläpuolella kohta putoo. Nyt tippuu, joo. Se on tuon korkein kuusen tuolla oikealla puolella. Joo. Mut ei tuon korkein manvaa siinä. Hyvä. Aika perkuleen korkealla se kävi. Se kävi kyllä tosi korkea. Joo, mä lähden etsimään sitä nyt.